Hei, minun nimeni on Helilee ja minä teen töitä Pelastakaa lapsissa. Me oltiin tosi iloisia, kun Free pyysi meitä mukaan tähän kevytyrittäjän joulukalenterikampanjaan. Pelastakaa lapset edistää lapsen oikeuksien toteutumista ja auttaa kaikista vaikeimmassa asemassa olevia lapsia ja nuoria niin Suomessa kuin maailmalla. Lahjoitusvaroin tuetaan muun muassa tänä vuonna Suomessa koronan takia ahdinkoon joutuneita lapsiperheitä ruokalahjakorttien turvin. Ilman lahjoittajien apua tämä ei olisi mahdollista. Lämmin kiitos siis kaikille kampanjassa mukana oleville ja mukavaa joulun odotusta!